Pokemon Go. Tällä kertaa olisi minun tällainen niin kuin arvostelu tai tällainen mielipide tuosta Pokemon Go. Pokemon Gohan on sellainen hieno peli. Kun siinä tulee liikuntaa samalla, pystyy tuolla ulkonsa liikkumaan ja saa sitten jännittää, että tuleeko niitä Pokemoneja vai ei. Ja sitten tietysti alkaa myös keräämään jossakin vaiheessa niitä samoja Pokemoneja, koska niissä saa sitten niitä karkkeja. Ja niillä karkeilla tosiaan on sitä, saa niitä Pokemonia niinku tehtyä paremmaksi, jos sanotaan näin. Oikein sellainen hyvä liikunnallinen peli mun mielestäni, mutta on siinä tietty tällaisia haittapuoliakin tai huonoja puolia. Ensimmäinen on se, että aluksi niitä Pokemoneja löytyy vaikka kuinka paljon, mutta sitten ei niitä yhtäkkiä löydy. Varsinkaan jos asut tällä sivumalla niin kuin minä. Toinen juttu on sitten tää, kun sä kerät niitä Pokemoneja tai saalistat. Niin jossakin vaiheessa tila tulee täyteen. Sitä tietysti saa ostaa lisää tilaa. No siinä on tietty tila, sit kun he tulee täyteen, niin uusia Pokemoneja ei saa jo enää niinku poistaa niitä tai ostaa lisää tilaa. Tää on vähän niinku huono asia siinä Pokemon koussa. Sitten kolmas on huono se, kun sä kerää näitä tavaroita, niin siinäkin on tietty raja, kuinka vähän voit niitä kerätä. Sitten kun se tila tulee täyteen, niin sä tietysti voi ostaa uutta tilaa taikka poistaa niitä. Taikka sitten käyttää. Esimerkiksi itselle tulee nopeasti usein täyteen, kun tulee noita kavereita Pokemon Goosta niitä lahjoja niin niistä. Mä olin jonkun verran ostanut tilaa, mutta tällaisia niin kohdalla siinä niin kuin. Mutta tällaisia niin kuin huonoja puolia. Ja sitten tämä kuntosalit, kun hän valtaa kuntosali. Niin usein siellä ei saa kauan olla, kun se on vallattu takaisin. Ja sekin on pikkusen sillä järsyttävää. Et nää on niinku näit, niinku tuohon mainitsin, niin nää on näin, niin nää on näitä Pokemon Go:ta niinku huonoja puolia ja näin. Loppuarvio. Ihan kiva tällainen liikunnallinen niinku Pokemon saalistu peli ja saa liikuntaa ja on kaikin puolin kiva ja pieniä tietysti tässä on näitä harmeja taikka näitä huonoja puolia. Mutta vaikka näitä huonoja puolia on, niin sitä pystyy pelaamaan myös ilman rahaa. Vaikka tästä monesti tulee mieleen, että tämä olisi niinku rahastusta. Tai niinku tuntuu heillä niinku rahastuksen tunne, mutta pystyy ilmankin sitä pelaamaan, että suosittelen kaikille liikunnan ja Pokemonin ystäville.